Ville Iivarilta moi. Nyt näytetään, miten yksinkertaista on tuotteelle paikan antaminen ihan normaalissa työprosessissa. Välineenä meillä on matkapuhelin, joka voi ihan yhtä hyvin olla käsipäätet, Zebra tai Anivel tai vastaava. Ja sitten meillä on tämmöinen paikannuslaite, joka tietää, missä me koko ajan täällä myymälässä liikutaan muutaman 10 sentin tarkkuuden. Tulkaas mukaan, niin lähdetään katsomaan, miten se tapahtuu. Polkneesiko se oli se paras? No niin, valitaan tästä esimerkissäni tuotteeksi vaikka tämmönen Juissi mustikkavarama mehu. Meillä on täällä sovelluksessa, sovellus näyttää meidän paikkaa täällä koko ajan. Zoomataan vielä vähän lähemmäs. Sitten tässä on yksinkertainen skannauspainike, josta painastaan, luetaan tuotteen viivakoodi. Näin. Ja nyt kun viivakoodi on luettu, niin samalla tämä paikka on tallennettu. Ja sen jälkeen voidaan siirtyä seuraavaan tuotteeseen. Tätä tietoa nyt sitten käytetään tietenkin hyllytyksen tuessa. Eli kuka tahansa tietää, missä se hyllytettävä tuote löytyy myymälästä. Sitä voidaan käyttää saldotarkastuksiin, jos on vaikka 10 tuotetta, mitkä tänään pitää tarkastaa, niin voidaan ohjata työntekijää lyhintä mahdollista reittiä. Monessa muussa tämmöisessä arkisessa asiassa, mitä kaupassa niin päivän aikana tapahtuu. Ei tämä tämän vaikeampaa. Kiitos.